Moi kaikki, uusi video tulee. Ja mulla on siis tosi pitkät kynnet. Tosta on lähtenyt. Mä olin sen kohta. Ja siis täällä ukkostaa. Ja tulkaa mun mukaan tekemään slimea. Mä oon siis yhden tällaisen pinkin slimein jo tehnyt. Kaikkia voi tehdä niinku 2. Ja on tällainen pinkki slime. Ja sitten tässä on niinku, jos mä saisin joku sellainen niinku, no, tällaisia niinku, ei strösseleitä, vaan tällaisia kuvia tai tällaisia. No niin vaikeita niinku ottaa ne. Mutta aloitetaan video. Tällainen siis. Aloitetaan video ja nyt mä otan mun, ja mä siis otin näitä nää. Mennään tekemään slimea. Tässä on mun slime-boksi. Ja nyt katsotaan, mitä täällä on. Nyt mä päätin täällä mun boksista, että mä teen tällaisen vihreäkantisen niinku jutun. Siis, joo, katsotaan nyt väri. Ja mä laitan näitä tähän slimeen. Sitten katsotaan minkä värinen sitten tulee. Siis mä otan tämän. Tässä on tää slime ja nyt aletaan väriään tätä, mutta ekana päätään näistä tarroista, että minkä mä laitan tähän kuppiin. Slime tonne. Siinä meni vähän pinkkeus. Mut siis näistä. Mä varmaan otan tän. Mä otin tällaisen. Ja sitten tähän mä kirjoitan, että sininen. Noin, sit mä kirjoitan tän videon jälkeen. Ja nyt aletaan väriään tätä. Mä laitoin tän sinisen joku. Mulla oli jo pätkä. Mut sitten mun pätkä, koska se meni pitkä. Mut nyt mä sekoitan tän, koska mä en mistä oikein tässä sekoittaa. Mä otan tähän nyt jonkun alustan, mut siis tällainen sininen. Tää nyt on. Näin. Sitten lisätään tähän ne krösselit tai noin. Nämä. Sitten laitetaan nämä tänne. Nämä siis tulee aina osissa, kun mä teen. Joskus mä en varmaan vaan jaksa videota. Ja mä vihaan ukkosta ihan oikeesti. Mä pelkään sitä. Mut siis joo, nyt mä sekoittelen nää. Tästä tuli tällainen, mä sekoittelin nää. Mutta siis kommentoikaa, jos te tykkäsitte tällaisista, jotka oikeasti veryy. Tai sellaisista niin kuin vesislimeista. Kumpi on paremmin? Mä tykkään enemmän näistä. Heippa!